kolmas kertaa se saatana. Ei jumala. Ei siis. Jaha! Mitäs vittua täällä tapahtuu? Ei parasta työmistä kuvata ihan salaa, saatana! Oi helvetti! Minkäs te? Ootko mä tuppaan tämän tupakin, niin mä alan sitten suunnalleen asiat. Meillä oli Matti Vanhasen kanssa puhe. Sitä mikä pääministeri, ministeri se nyt on. Niin, meillä oli sen kanssa puhetta, että aamulla soitellaan ja keskustellaan tästä sosiaalipolitiikasta ja mihin suuntaan tämä on menossa. Niin, ei helvetti. Mulla katkesi aamulla hammas ja tiedätkö mitä Matti käsi? Matti ei soittanut mulle. Voi vittu. Siis meillä oli puhetta siinä aikaisemmin vitu pääministeri sihteeriryhmän kanssa, vai sitä vitu saatana ihme virkamiehen, joka minä se krakat kaulassa ja solmiot päällä kävelee tuolla ympäri Helsinkiä jorailee, niin ei mitään. Kukku. Ei tuu mitään. Vittu. Ja mun piti sieltä keskustella vakavasti tästä asiasta. Mitä täällä? Monitarmo hommaa nyt. Joo. Mitä monitarmoon kuuluu? Haluatko siitä? Minä en keskustele monitarmo-asioista enää tänä päivänä. Rampoja ja vajakkien jutuista. Sinne ei passa meikälle sekaan, Haluatko siitä? Mikä vittu teidän homman nimi? Ei mikään järkevää.